Miksi on mulla kuuloket päässä? No. Eikö nörtteillä yleensä aina ole kuuloket päässä? Kauppakassi video. Vittu taikka. Miksi sulla on pipo päässä? Mä just tulin kaupasta. Noniin, aloitetaan. Joku oikeasti tuli kaupasta. No, tää on parran kasvua. Cocktail-sämpylöitä. Ihan piirakoita. Juustoa. Edamjuustoa. Rasvaa, maitoa, kalapuikkoja, pakkasin, Popsin perhenakkeja. Popsin nakkeja. Jalkaappiin. Epäterveellistä. Pyörykeitä. Makso paskalle nimimerkille 2 kiloa perunoita. Mistä osa on käytetty? Ulkokananmunia. Ei ollut vapaa-ajan kananmunia. Joo. Otetaan kuulokkeet pois. Ei niitä nyt tarvi. Näihin täältä tähän.